kuka tietää. Me saatiin kuitenkin sen Narnia-joulu ja siitä mä oon aika iloinen. Voihan tää tietenkin vetää 180 tässä vaiheessa, mutta mä oon semmonen, että silloin kun mä tykkään steikkaa, silloin kun mä steikkaan YouTubeen, niin mä olen jo voittanut, että ei mun mielestä silloin enää mitään väliä, saadaanko me valkoista joulua, koska tämä video tulee olemaan siitä muistona, että me saatiin jotain. Näkyispä tää teille. Voi pojat, me saatiin edes jotain. Vähän niin kuin se voisi olla mun motto sitten hautakivessä. Voi pojat, me saatiin edes jotain. Hei, auto. Fuck. Vielä viime hetken jännitysnäytelmä tähän loppuun. Se menee tonne. No hyvä. Ei tarvinnut heittää ukemi pojat. Mä en muista kenen kaverinkaan meillä oli aina lapsena, että kaikesta selvisi aina ukemilla. Piti heittää aina ukemi kuhunkin vaaratilanteeseen. Passe eli ratkaisu. Ei ole sama juttu kuin barrel roll. Tää oli joku meidän oma leikkikenttien meemo. Vaikka voihan se olla, että varkain on vaan ikää karttuessani tullut sekin omittua. Tässä vaiheessa pitäisi olla joku 12 000 miljoonan euron kamera, että näkisitte tän hiljalleen lunta tiputtelevan avenuen, mitä mä täällä käyskentelen. Ette välttämättä näe dikkiä. Mä toivoisin, että näette jotain, mutta kohtaan mä pääsen kiimasormisena sitä futokea arvioimaan, että tuliko mitään. Voi fuck. Luojan kiitos. Tuolle te ette nähnyt ehkä, mutta horisontissa oli päättäväinen auto ja mä oon nyt jo niin drained. Hui! Sorry, meinasin kaatua. Jännitysnäytelmä loppuun saakka. Huik! Mä oon nyt niin drained. Huik! Mä oon nyt niin drained kuitenkin, että en jaksaisi dotkea enää siviilejä. Muistatteko muuten semmosen pelin kuin Rescue Embassy Mission? Kasipittinen Nintendo. Taitaa mulla vieläkin. En tiedä onko se jo myyty, mutta se oli ainakin yhdessä vaiheessa tuolla kaapin perukalla. Niin siinä pelissä pojat ja tyttöset pysty tekemään ukemin. Enkä oo edes bullshitting you. No, I am not bullshitting you. Se oli oikeesti puhdasverinen. Tai no, enpä ole martial artist. Mistä mä voisin tietää, mikä sen liikkeen nimi oli. Mutta minun sydämissäni se tulee aina olemaan ukemi. Ukemipojat. Kohta kotona. Siihen loppuu tää video. Kohta me ollaan siinä kohdilla, mistä me entrattiin forestiin. Niin siitä tulee semmonen parin kilsan silmukka. Ja mun mielestä vähintäänkin mielenkiintoista, että te elitte mun mukana niin sen kokonaan. That's fucking fabulous. Voittaja fiilis. Aika hieno piha. Mut kyllähän tuo kaikenlaisia nättiä pihoja on tosiaan. Ei viitti lähteä toisten pihoihin ryskäämään. Toivon vaan, että jotain väriloistoa välittyisi myös sieltä välistä teillekin. Mutta olen mäkin tosiaan aikakauteni tuotos. Ja mulla on joskus ollut kauhean semmonen defenssi ikääntymistä kohtaan, että mä oon koko ajan hermolla ja I'm following the times ja kaikkea, niin sit tulee aina kauheeta
kauheat antipatiat, jos joku osoittaa mulle, että toi oli vähän 80-lukulaista läppää ja sä oot niinku Suomen aikakautessa sukupolvessa arvoilla varustettu yksilö, niin niistä tulee kauheat defensit. No ei nyt kauheat, mutta sanotaan, että sormustimellinen defense, niin se on kyllä huvittavaa. Jossain pärrättää joku juttu. Että kyllä mulla on defenssejä vaikka muille, jotka huvittavaa vaan, kun niihin aika toisensa jälkeen kompastuu, vaikka niitä yrittää silotella pois. Liekkö se sitten psykologisesti mahdollistakaan. Hieno. Kävelen täällä. Motoriset toiminnot ovat huipussaan, kun kävelen robottikävelyä manuaalisesti kohti kotia. Ylätorsa hentoisesti nyt kävellään. Kohta ollaan kotona. Kiitti GoPro. Crowboy, jos tallensit. Tuplasti kiitoksia, jos etit tallentanut. Mä kääntelen päätäni manuaalisella tarkkuudella, että visuaalinen veriloisto välittyisi teillekin. Robotin ääniä en viitsi kuitenkaan päästellä, vaikka se olisi varmasti monen mielestä riemastuttava kokemus. Ja antaisi meille kaikille kokonaisvaltaisemman videonautinnon. Täältä tulee Android-aapeli. Nyt vielä yksi auto, joka kääntyy Vantakorven tielle. Se olisi Lollablea. Vielä yksi auto ennen kuin duck and cover -meiningillä hyökkään omaan pihaan. Video tulee sensuroimattomana. Mitään ei lyhennetä ja koko lailla, jos 4G vielä vastaa, suostuu yhteistyöhön tänä yönä, niin yritän parhaani mukaan näitä klippejä toimittaa jakoon. Nytkö? Ei. Ei ihan tullut. Ei ihan tullut autoseliin vielä viime sekunnilla. Nytkö? Ei. Vielä yksi. Ei. Koko vartalo käännös. Sitä se on, kun ei ole autoa, joutuu lihoa autoksi. Mukavaa ja antoisaa joulun ajan odotusta, ystäväiset.